Anne-projekti Pocketista sitten niin kuin tehty ensimmäisen vanteen ja renkaan osalta loppuun, mutta kävi tuossa vähän silleen hassusti, kun mulla toi kamera otsassa kiinni, mutta ei se sitten nauhoittanutkaan jostain kumman syystä. Alussa se vähän aikaa oli päällä, mutta sitten sammui. Mä käytin sitten noita muita kameroita, mitkä oli tuolla, mitkä on päällä koko ajan, niin tein niistä vähän leikkelettä. Mutta niissä on niin se ei toi ääni oikein kyllä kunnolla kuulu, mutta tein tää nyt loppuun ja lisää siihen sitten joskus ääniraidalla lisäselostuksen. Julkaisenpa sen nyt sitten kuitenkin tässä vähän vajaana. Onpahan se nyt tehty sitten loppuun toi homma. Päätti, että kolmen pantearen kanssa ollaan sitten vielä sama homma edessä. Ei ihan varmaan noin vaikeasti. Te tarvitte kun hiekka puhaltaa ne vanteet ja maalata. Sitten vaan siirrytään seuraaviin hommiin. Varmaan se hytin kimppuu sitten seuraavaksi, kun noi vanteet tulee valmiiksi. En mä niitä koko aikaa tee, mutta aina silloin tällöin. Ja vähän vaihtelun vuoksi kaikenlaista hommaa. Että nyt on joulupäivä ja siirryn kohta sitten tonne verstaan puolelle taas hommia tekemään ajankulua. Niin tässä on nyt koneet, millä mä näitä videoita käsittelen. Vuosi sitten tuli tommonen isompi näyttö hommattua ja toki sillä muutenkin tulee käyttöön. Niin tulee vielä tässä kiässä pleikkaria pelattua joskus. Niin tommonen isompi näyttö sitten siinä on ihan tuo oma tunnelmansa. Anne on tuossa vuorokauden melkein kuivunut, niin se voisi sitä varten tuli ostettua näin, kun piti jo vuosi sitten ostaa toi rengaskone. Oli sisäremppaa sen varaa, että jäi hankkimatta. Ja sitä rengaskonetta on silloin sattunut olemaankaan, että oli kaikki niin. Kalliimpia versioita kyllä löytyy, mutta ei näitä harrastelijaversioita. Se on
tosiaan siellä on tuli nää venttiilit hommattu tuo sarja. Saas nähdä, kuinka paljon tässä on sitten joutuu tappeleita kanssa. Ensimmäinen kokemus Bobcatin kanssa oli ainakin semmoinen, että ei suostunut helpolla menemään. Muutaman kerran tässä on tullut harjoiteltua, mutta sitten tää väärinne suunta, kun tämä tulee sitten. Tämä tulee eturin kaksi, niin tämä tulee tämä auton vasen puoli. Vasen eturengas, niin vaikka sille tällä hetkellä ei ole vielä niin väliä kumpaa, mutta tehdään tästä nyt joka tapauksessa vasen. Turengas, niin täällä täytyy sitten pyöriä. Siinä menee vielä ihan kohtuullisen hyvin, mutta joo, siinä ei ollut. Tää oli sitten se vaihe, kun rupee maalitietoinen ja pinna kiristyy. No, katsotaan nyt. Let's see.
ei tapellu vastaan. Ihan positiivistana jouluaattona. Kyllä sinne vaan meni. Voi vaan ihmettele, mitä tässä tapahtuu, kun noin hyvin näin. Jostain vaparit tätä sitten mennäkö ja kohdassa vielä. Niin, että paikalla on tullut toinen vaari. Ja saasti jäljittu tilanteeseen. No joo, ei se ole paikalla.
Thank you.
kautta sitten nettiin. Koska sitten voi tuota rantaa viemässäkin. Oi, mitä 2,5 kiloa on vähän liikaa tälle, että 2 kilossa on varmaan sopiva. Siinä nyt on siisti rengas. Tähän. Elikkä tää oli nyt sitten... Niin tossa toi nyt on toi... vanne. Valamiina. En tiedä, onko se yhtään se siistimmän näköinen kuin se aikaisempi väritys, mutta no on se hyvä
vähän punaisempi. Kyllä mä tohon on tyytyväinen tohon väriin. Nyt varmaan tuo rengaskin sitten pitää. Mä nyt laitoin sinne 2,4 kiloa painetta ja vuorokauden päästä mittaan sen niin uudestaan, että onko siellä se sama paine. Niin jos on, niin sittenhän se on ihan hyvä. Sitten on vielä kolme kertaa toi sama homma tehtävä. Vanhat renkaat panteelta pois ja hiekkapuhalusta ja maalausta ja paremmat renkaat tilalle. Niin on sitten ensi kesää varten renkaiden osalta valmiina ajoon. Tämä oli nyt sitten rengasprojekti. Oliko tämä nyt 6. vai 7. osa, eli viimeinen. Renkaiden ja vanteiden osalta, että sitten on tuota muuta hommaa seuraavana tässä. Tein aina välillä hyttejä ja välillä renkaita ja vaihtelun vuoksi. Kyllä tässä tämä talvi vierähtää eri projektien kimpussa, välillä Plymouthia ja Plymouthin renkaita ja siinä tulee vaimokin mukaan. Se vaihtaa tuossa yhden renkaan tai ainakin jos innostusta riittää, niin tiedä vaikka että vaihtaisi kaikki. Että yhden mä tuossa nyt on malliksille tehnyt, niin tai oikeastaan itsellehän se oli tietysti kokeiluksi, mutta kovasti se oli innokas. Hän haluaa kans, mutta ei varmaan tänä jouluaattona, että otetaan sitten. Näin varmaan joulun välipäivinä. Joku toinen päivä sitten. Niin. Katsotaan kuinka se vaimolta sitten rupeaa sujumaan. Mut tässä oli nyt tää homma tehty valmiiksi.